Rämpötimies oli pitkä aikaa levyn työnimenä. Levyn työnimenä oli, kulki niin kuin aika loppuvaiheeseen asti Rämpötimies. Ja se jotenkin se semmoinen niin kuin rummuus kautta hauskuus siinä sana yhdistelmässä oli se, mikä mua kiehtoi pitkän aikaa, mutta sitten huomasin, että kun sitä toisteli kuukaudesta toiseen, niin se rupesi jossain vaiheessa rasittamaan aika paljon. Että se oli semmoinen vitsi, joka rupesi väljähtämään noin niin kuin levyn nimenä kyllä jossain vaiheessa. Mutta siinä Rämpötimiehen kantavassa ajatuksessa on kyllä jotain levylle hyvin olennaista, koska siinä, siinä Rämpötimies just tämän se Körtin puhelinsoiton avustuksella niin havahtuu semmoiseen oman elämänsä pysähtyneeseen tilaan ja siihen, että mikä on radikaalia ja mikä on punkkia tässä ajassa. Ja siinä kuljetaan semmoisen outlaw country-artistin keikan kautta takaisin siihen tilanteeseen, että Rämpötimies päättää hylätä kaiken entisen ja aloittaa alusta ja tehdä sen toisin, niin kuin Kelpupojat yhtyeen laulu aikoinaan. Ja semmoisia avautumisen hetkiä on ollut viime vuosina. Tämä liittyy nimenomaan siihen ammattimaisuuteen ja amatöörimäisyyteen ja semmoisiin asioihin, että välillä pitää penkoa niin kuin kentän laidaltakin. Ei voi aina kulkea keskiössä. Joskus saattaa joutua katsomankin puolelle, jos oikein laidasta penkoa. Saattaa mennä laidan yli, jos ei siinä ole semmoisia niin kuin suojamuureja tai kelmoja, mutta sitten sitä niin kuin vätköttelee siellä katsomon puolella sillä selällä luistimet jalassa ja ihmettelee, että kellään muulla ei mitään suojuksia päällä, mutta itsellä on. Tämä vaan toivoo, että ei lyö päätään niin pahasti, että katoaa vaikka esimerkiksi motoriikka tai kyky puhua. Kyllä mä jotenkin silleen niin kuin pakko uskoa siihen, että vaikka kuinka vituiksi menee, niin sehän on vaan hyvä asia. Ihan tommosia niin kuin menestymisiä tai onnistumisia voisi syntyä minkään muun kautta kuin sen kautta, että sohi vaan joka suuntaan ja toivoo, että joku niistä laukauksista osuu. Meinaa siihen viholliseen. Ei tässä eläimiä olla antamassa hyvänä aikaa. Sivilipalvelusmies sentään.